Tervetuloa dosenttiin. Meillä on täällä vieraana Paavo Myllymäki, Varsinais-Suomen MTK-johtaja, jonka kanssa keskustellaan suomalaista maanviljelyksestä ja sen ongelmista. Paavo, nyt täytyy kysyä, miten on mahdollista, että meillä on parhaat maanviljelijät, jotka saa äärimmäisen vähän tuottamistaan asioista, viljasta, lihasta ja maidosta. Kuka sen katteen saa? No vanhastaan sanotaan, että tämä homma ei kannata, koska viljelijä ostaa tuotantopanokset vähittäishinnoin, myy tuotteet tukkuhinnoin ja maksaa rahdit molempiin suuntiin. Mm. Vähän sinne päin se on. Tämä on tietysti yleisliittolainen Euroopan unionin kokoinen markkina, jossa tavarat liikkuu vapaasti ja pääosa tuotteiden hinnat on aika yllättävä. Ne on maailmanmarkkinahintoja viljassa, sianlihassa, naudassa, eli tavallaan globaalin kilpailun kautta haastavimmissa olosuhteissa joudutaan tuottamaan, niin kyllähän tämä on aika mahdoton yhtälö. No onko sitten tilanne niin, että nämä tukut ja välittäjät sitten vie sen voin ja rasvan ja kerman siitä välistä? No tietysti. Eli S ja K. Kyllä siellä varmaan niin kuin sitä merkittävästi on ja voihan tätä sitten tietysti katsoa, toki ihailen tai vähän ihmetellen, että minkälainen vähittäiskaupan neliö määrä ja varustus meillä on Suomessa. Mm. 7.24 auki liikkeitä, joita joku ulkolainen, kun kävi sanoi, että tollahan kauppavarustukseen pitäisi 15-20 miljoonaa ihmistä. Eli kyllä siellä on tätä yliinvestointia. Ja sitten tämä aika yksinkertainen tapa, jokainen lykkää prosenttinsa siihen katteeseen päälle, niin alhaalta lähtenyt huono hinta, vai jos sinne tulee pienen pieni korjaus, niin se onkin kuluttajan kassalla maksaessa niin moninkertaistunut ilman, että siinä välttämättä on kenenkään muun lisää kulua paitsi sen maanviljelijän tuottamaan alkuperäisen raaka-aineen hinnassa. Ja kuluttaja, kun menee Eurooppaan ja katsoo vaikka Saksassa sitä hyllyä, niin huomaa, että siellä on paljon halvempaa. No sekin vaihtelee, koska kyllä myöskin kun kauppoja kiertelee, niin hinnat jotkut ovat korkeampia kuin meillä, jotkut alasempia. Aika semmoinen jännä, jota tietysti itsekin aina koittaa katsoa ja seurata, niin ruoan verotus vaihtelee maittain. Et meillä on Euroopassa maita, jossa se on nolla ja toisessa tietysti ikävimmässä päässä on Tanska 25 ja me huidellaan siihen välille. Nämä on niin kuin semmoisia. Mm. No tietysti sitten se, että joku sanoo, että Suomessa täytyy tienata paljon, koska täällä on kaikki kallista, niin tietysti ostovoimahan Suomessa on moneen meidän mielestä halpaan maahan nähden aivan loistava. Mm. No, miten sitten tämmöinen asia, moni haikailee vielä nuoruutta ja lapsuutta ja muistelee, että mentiin Hinkin kanssa maitotilalle ja saatiin lämmintä maitoa sieltä ja miksi ei voi tehdä näin, että kuluttajat ryntäisivät tuonne tiloille ja ostaisivat leivät ja voit ja lihat ja kananmunat sieltä? Joo, mä muistan itsekin, kun olin ihan pikkupoika, niin meillä oli tinkiläisiä, haki siis maitoa töistä tullessaan. Ja kyllähän tätä yritystä, tässä pääkaupunkiseudullakin on monta tämmöistä paikkaa, missä on suora myynti. Ja kaikin tavoisen toivois kesäisin, kylätorit ja vievät. Jotenkin niin kuin ajattelisi, että reilulla hinnoittelulla vähittäiskauppa voisi antaa kyllä paikallisille tuotteille enemmän sijaa ja täytyykö kaikkia kiertää keskustukkujen kautta näissä ketjussa, niin sitä voisi kysyä. Lähiruoka on semmoinen asia, mistä suomalaiset pitää. Voidaanko sitten epäillä, että tässä S&K käyttää omaa asemansa hyväksi, että he tekee sen kilpailun mahdottomaksi tai lähiruoalle? Että ei ole jotakin tiettyä valtion tarkastajan juttua, niin tätä ei voi sitten meillä myydä. Että tämä on tämmöistä juhlapuhetta, että lähiruokaa. Sekä että. Kyllä siellä aitoa yritystäkin hiukan on, mutta kun kysyit, että käytetäänkö vahvemman oikeutta, niin jos mä kysyn sinulta, että ootko joskus urheilukilpailussa nähnyt, että vahvempi ja isompi antaa hyvän paikan jollekin heikommassa asemassa olevalle? Harvoin, mutta toisaalta, jos se on yhteinen etu, niin eikö se olisi silloin hyvä? Olisi ilman muuta, ja kyllähän meidän niin kuin tässä ruokaketjussa sen tuottojen jakaantumista, niin kyllä pitää maahallituksenkin myöskin vakavasti sitä pohtia ja puuttua. No nythän on Reijo Karhisen työryhmä, jossa haetaan näitä perusteita maatalouden kannattavuuden parantamiseen, mutta kyllä se ketju läpikäymällä tietysti se on yksi tärkeä asia. Voinko se lainsäädännöllisesti hoitaa? Se on tietysti vaikea sanoa, että voi varmaankin käyttää esimerkiksi Ranskassa. Vähittäiskaupassa ei saa alle sisäänostohinnan myydä. No, sitten tullaan kysymykseen, että jos on viimeistä päivää myynnissä, saako myydä 50% alennuksella. Mutta tietysti sellainen hintamielikuva vääristäminen, että meillä on sisävetotuotteita, jotka myydään näköjään jatkuvasti alle,
alle tuotantokustannusten tai teollisuuden ulosmyyntihintojen, niin ei se ole oikein reilua. No sitten meillä on se toinen kanta tässä yhteiskunnassa, jotka ajattelee näin, että maanviljelys on Suomessa typerää, se jättää valtavan hiilijalanjäljen. Me olemme niin pohjoisessa, että ei me oikeastaan kannattaisi muuta viljellä kuin rapalperiä tai jotakin omenoita ehkä. Mitä sanoisit näille henkilöille? No aloitetaan siitä, totta kai rabarberia ja omenoita pitää viljellä, mutta niin. Kyllä sillä osaamisella ja kaikkia se, että itsenäinen ja itsestään huolta pitävä kansakunta, niin totta kai se tuottaa ruoan itse. Tässä niin kuin positiivisessa mielessä katsoisi Venäjää, jossa siellä selkeästi kehitetään ja ajetaan ylös omaa maataloustuotantoa, jotta ihmisillä on ruokaa. Kyllä se meillä on ihan sama, että perusturvallisuus, yksi on ruoka, sitten on terveys, asunto. Nämä on kaikki semmoisia, että olisi järjenvastaista jättää se joku toisen hoidettavaksi ja kovin paljon ole eri mieltä näiden teoreetikkojen kanssa. Ei se tämä maailma ole niin työnjakoon perustuva. Ja kun me kerran osaamme, pystymme tuottamaan ruokaa, meillä olisi varmaan edellytykset huomattavasti suuremmallekin porukalla tuottaa. Ja se on varmaan tulevaisuudessa. Muualla olosuhteet heikkenee, Suomessa ne suhteellisesti ottaen paranee. Olisi hulluutta tässä kohtaa lähteä ajamaan alas. Meillä on myös valtavia kilpailuetuja. Esimerkiksi niin kuin tämä tämmöinen puhdas ruoka, jota esimerkiksi Kiinan markkinoille voisi viedä niin paljon kuin vaan pystyy. Miten ymmärretäänkö tätä yleisesti vai onko tämä tämmöinen juhlapuhefraasi myös? Kyllä se ymmärretään aika laajasti ja ne kiinalaiset, joiden kanssa olen tässä ruoka-asioissa ollut tekemisissä, niin he arvostavat ihan siis vaikka niinkin erikoisesta asiasta kuin kalan rehuista alkaen. Haluavat ne Suomesta, koska korkealaatuinen kirjolohi syntyy korkealaatuisesta rehusta yhtäältä. Ja meillä, minkä myöskin hyvin näytetään ymmärtävää, että talvi desinfioi Suomen pellot. Eli meillä ei tarvita niin paljon tuholaistorjuntaa, homemyrkyruiskutuksia ja kasvinsuojeluruiskutukset rikkakasvienkin osalta vähäisempi. Eli maaperä on puhdas. Meillä on niin kuin aivan äärittömän hyvät edellytykset olla tämmöisen korkealaatuisen, terveellisen, puhtaan ja sitten se viimeinen iso valtti. Meillä on pitkä päivä, joka tuo meidän ruoka-aineisiin aivan uskomattoman aromin. Maku, se on juuri se kaikkein tärkeä. No sitten mennään siihen EU-hun nyt uudestaan. On sanottu, että se on talonpojan tappaja. Organisaationa se ei oikein ymmärrä pohjoista maanviljelijää, valtava byrokratia ja sitten ainoita, ketä se ymmärtää, on nämä isot maat, Saksa, Ranska, Italia, Espanja. Sieltä kyllä oliiviöljyn viljelyyn tekemiseen riittää rahaa, mutta ei sitten meille. Pitäisikö me erota EU:sta? No se ei ehkä ole ihan tämmöinen tämän hetken asia. Valinta on joskus 94 tehty, mutta ei ne muuten ne italialaisetkaan viljelijät sitä EU:ta ymmärrä. Että tässä mielessä. Tässä on varmaan niitä kohtia, jolloin tämä itälaajeneminen, joka varmaan Euroopan rauhan kannalta oli äärimmäisen tärkeä, niin se huiskasi tullessaan sitten 8 miljoonaa uutta viljelijää, eli EU:hun tuli valtavasti enemmän maanviljelijöitä, mitä aikaisemmin oli ollut. Ja sellainen politiikka, jota nyt hiukan puhutaan, mutta ei se näytä toteutuvaa, että annettaisiin jäsenvaltioille enemmän liikkumavaraa tehdä järkeviä päätöksiä. Sitä se tarvittaisiin. Ja mä luulen, että ne, jotka Euroopan unioni oli aikanaan kokonaan ajamassa siellä Keski-Euroopassa, niin jos ne nyt saisi tehdä tämän maata uudestaan, niin ne ei välttämättä aloittaisi maatalouspolitiikasta. Onko se maatalouspolitiikka se lopullinen myllynkivi, joka sitten tuhoaa EU? Mitä luulet? Toivon, ettei se nyt siinä ole, kun Euroopan unioni on yhtäältä yksi perustamisen syy oli, että Euroopassa oli silloin vielä ruokapula, eli kiihdytettiin maataloustuotantoa, että saatiin ihmisille ruokaa. Se on tietysti tämmöinen kaikki me olemme asiantuntijoita ruokapolitiikassa, että siinä mielessä tämä EU on. Mutta kyllä mä uskon, että jos ja kun siinä muutoksia tapahtuu ja se paikallaan voi jäädä olemaan, mihin suuntaan kehittyy, niin kai näitä vapauksia tänne alkutuotantoon olisi aika viisasta antaa. Kyllä mä uskon, että italialaiset tietää, kuinka italialaiset asiat hoidetaan, ja me tiedetään, kuinka Suomessa, eli siihen suuntaan. Mutta pääkonttorilla on yleensä tapana pyrkiä pitää aina naruista loppuun saakka kiinni, vaikka se on kovin järkevää. Tässä vaan tulee tämmöinen mielenkiintoinen historian paralleeli tähän Neuvostoliittoon. Siellähän Kospelan aina määräsi, että nyt nämä pellot pannaan, nämä ikään kuin laitetaan uutta viljaa ja tehdään tätä. Onko tässä samanlaista
neuvostoliittotautia? No, kyllähän mä sanoisin, että sinällä jos sitä hiukan avaa, niin on viiden tai seitsemän vuoden, nyt on 7 vuoden rahoituskaudet. Niiden rahoituskausien perusteella tehdään maatalousohjelmat, tehdään kaikki muutkin ohjelmat. Et jos sitä tuolta hiukan vaikka kumpinnalta katsoisi, niin yhdelläinen kosplaani tämä Euroopan unioninkin hallinnoi. Mm. No mennään sitten tähän itse maanviljelyn tulevaisuuteen Suomessa. Olet tehnyt työtä sen puolesta ja varmasti miettinyt tämmöistä asiaa, niin kuin isoa strategista ongelmaa. Mikä on se kaikkein suurin uhka meille? Ei se varmaan halla enää ole, eikä tämmöinen tai nälähätä, mutta mikä meitä uhkaa? Onko se, että Neste tulee ja ostaa maat ja ei tarvita enää suomalaista talonpoikaa, vaan ainoastaan torppareita ja nöyriä sellaisia? No tietysti vähän karumman kautta, että se on tällä hetkellä on ollut jo pidemmän aikaa ja siihen tarvitaan käännös, on siis kannattavuus. Mm. Tämä elinkeinon tilakoon pitää kasvaa jo kohtuuttomasti, jotta siitä tilalta saisi perheen toimeentuloa. Ja sitten tulee tietysti se surullinen päätös, ei sitä lopeta Nestle, vaan sen lopettavat ne, jotka eivät pysty jatkamaan. Mm. Eli niin kuin kaameman kautta tavallaan se menisi se skenaario, se huono skenaario. Mutta kyllä mä uskon, että täällä on näitä kaukoja, tämä meidän puhdas ruoka, tärkeä tuki ja suomalaiset kuluttajat. Että kyllä tämä tästä, numerot kun vielä pystyisi antamaan, että millä tavalla se menee, mutta tietysti sitten lyhyellä aikajänteellä, että jos kannattavuus on huono, niin miten tähän elinkeinoon tulee uusia nuoria viljelijöitä, jolla on mahdollisuus löytää itselleen ja perheelle parempi toimeentulo muusta elinkeinosta, niin sehän on tietysti se uhka. Mitenkä maatalous pystyy kilpailemaan muiden elinkeinojen kanssa 24/7 itseään säästämättä työtä tekevistä yrittäjistä? No mites Paavo, nyt tapahtuisi näin, että tulee uudet vaalit ja sinut pyydetään maatalousministeriksi. Sanotaan, nyt halutaan mies, joka tietää asioista. Miten sä saisit nämä nuoret sitten houkuteltua? Kyllä se tietysti lähtee siitä, että siinä ruokaketjussa maanviljelijä saa tuottamista maatalousraaka-aineista, maataloustuotteista oikeudenmukaisen hinnan. Pystyy niillä maksamaan viljelyn ja eläinten kasvatuksen kustannukset ja sitten tietysti okei, siinä on tuet mukana, mutta tätä kautta saamaan perheelle toimeentuloa. Tämä on helppo sanoa, hiukan vaikeampi tehdä. No sitten jos mennään tämmöiseen isoon kysymykseen, tai kaksi viimeistä kysymystä ohjelmalla valitettavasti loppu. Minkälaista maaseudusta sinä, Paavo, niin sinä unelmoit? No vähän hebeästi sanottuna, minkälainen maaseutu, niin lapsen jäljessä on Suomen tulevaisuus. Eli maaseudulla täytyy olla lapsia. Mm. Maaseudulla täytyy olla hyvä koulujärjestelmä, hyvät lukiot, jotka kasvattaa, antaa maaseudun perheelle mahdollisuuden kasvattaa lapsia maailmassa parempaa. Totta kai maaseudulla täytyy olla maatiloja, eläimiä, hyvin viljeltyjä peltoja, metsiä, muita ihmisiä, muita elinkeinoja. Maaseudulla on tietysti myöskin eläkeläisiä. On siis semmoinen yhteisö, missä hiukan katsotaan toisten perää, joku sanotaan, että urkitaan, mutta ei. Vaan se, että se on hyvä paikka asua ja antaa ihmiselle mahdollisuuden ponnistaa. On se sitten New Yorkiin, Tokioon, Pekinkiin tai sitten vaikka niin kuin sinne Mynämäkeen, mistä maalle niitä harjoittaa sinne elinkeinoon. Semmoisesta maaseudusta, joka antaa oikeudenmukaisen toimeentulon ja ihan tasavertaiset mahdollisuudet olla suomalainen, Suomen kansalainen. Paavo, tuo kuulostaa erittäin hyvältä. Paavo, kiitoksia hienosta haastattelusta. Kiitoksia. Dosentti jatkaa keskustelua Suomen maataloudesta ja sen tulevaisuudesta. On äärimmäisen kiinnostunut suomalaisesta ruoasta, että sitä on tulevaisuudessa. Katsokaa aina dosenttia. Se on teidän puolella.